Sielun pimeä yö kaksoisliekki matkalla. Tänään mä kerron mun ajatuksista tästä kaksoisliekkikanavilla niin kovin puhutusta teemasta ja mä esittelen myös tätä teemaa syventävän valmennusvideon. Ja kuten usein, mulla on taas kerran hieman oma näkemys tähän. Ja jos susta tuntuu siltä, että se mitä mä kerron niin resonoi sun kanssa, niin silloin tää on myös sun sisäinen totuus. Voi olla, että ekosi ei pidä kaikista siitä, mitä mä kerron, mutta kuuntele silloin ekosi ajatuksia, että mitä tämän takana voisi olla. Voi olla myöskin, että sun on kuunneltava tämän muutaman kerran tai ehkä muutaman kuukauden jälkeen vasta, että sä ymmärrät sen syvemmin. Kiitos. Nyt mä aloitan hieman kertomaan ensin historiasta. Sillä sielun pimeä yö ei ole mikään uusi juttu, joka koskettaisi vain kaksoisliekkejä. Se tarkoittaa enemmänkin henkilökohtaista henkistä kehitysvaihetta elämässä, sellaista, jossa sä siirryt ymmärtämään syvemmin elämää ja sun roolia tässä elämässä. Vaihetta, jossa sä päästät irti kaikista siitä, mitä sä oot kuvitellut olevasi ja mihin sä oot uskonut. Ja tämä nimitys sielun pimeä yö tulee niinkin kaukaa kuin 1500-luvulta, jolloin Johannes von Kreutz, välillä myös St. John nimellä, hän kirjoitti silloin runon sielun pimeä yö, kun hän oli luostarin vankityrmässä. Sielun pimeä yö kesti hänellä 9 kuukautta ja hän kuvaili tätä aikaa puhdistumiseksi. Pois sielun pimeydestä Jumalan valoon, ja tämä tapahtui hänellä useassa eri vaiheessa. Tähän väliin mä haluan vain sanoa, että mä käytän kerrottaessa tosiaankin usein Jumala-sanaa. Se ei tarkoita samaa kuin kirkon instituution Jumala, vaan Jumala on mulle se suuri rakkauden voima, energia, joka on meidän ympärillä ja meissä itsessämme. Ja sä voit nimittää sitä itse ihan vaan universumiksi tai buddhaksi tai gaiaksi, mikä on sulle se sopivin. Aiemmin mulla itselläni oli negatiivinen kuva Jumalasta ja se oli rakentunut täysin kirkon ja koulun opetuksesta, mutta se on nyt henkisen kasvun ja ymmärryksen kautta muuttunut täysin. Unohda siis vanhat kliseet jostain partanaamaisesta miehestä, joka rankaisee sinua syntien takia. Jumala on puhdas rakkauden voima, joka haluaa vain parasta sinulle ja on aina luonasi tukemassa sinua, jos vain otat sen vastaan. Kaksoisliekkimatkahan on täysin henkisen heräämisen matka, jossa kuljet kohti suurta rakkauden voimaa, siis Jumalaa. Mutta nyt takaisin sielun pimeään yöhön ja sen teemaan. Useissa kaksoisliikkitiedoissa voi ymmärtää väärin, että tämä olisi vain yksi yö tai lyhyt aika, sellainen kun tunnet suurta tuskaa ja kipua ja kun suret uskomattoman paljon sitä, että olet menettänyt liekkisi. Olen ajan kanssa huomannut, ettei tämä kokemus lähes koskaan ole vielä se todellinen sielun pimeä yö. Mutta miksi ajattelen näin? Mä oon lähiaikoina keskustellut enemmän toisten valmentajien kanssa sekä lukenut kirjallisuutta, jossa kerrottiin syvemmin tästä teemasta minulle uudesta näkökulmasta. Ja se avasi mun silmät näkemään myös valmennuksessa olevien liekittarien teemoja sekä omia kokemuksia aivan uudella, toisella tavalla. Ja siten musta on vahvistunut ajatus ja erittäin vahva tunne siitä, että tämä vaihe tuleekin matkalla vasta huomattavasti myöhemmin. Se, mitä useat liekkimatkan alusta ajattelevat sielun pimeäksi yöksi, on se, että he tuntevat hylkäämisen pelon uskomattoman voimakkaasti. Ja se tuntuu tosiaankin siltä, että he kuolevat tähän kipuun, he kuolevat, jos he menettävät liekkinsä, ja se on myös täysin ymmärrettävää. Sillä heidän sisäinen lapsi siinä vaiheessa tosiaankin tuntee sisimmässään, että jos hänet jätetään, niin hän kuolisi. Tämä lapsi ei usko, että hän voisi elää yksin ilman tätä rakkautta. Jos nyt ajattelet, että onhan sinut aiemminkin jätetty,
eikä se tuntunut niin kipeältä, niin haluaisin muistuttaa, että koska olet liekin kautta ensimmäisen kerran elämässäsi kokenut yhteyden tuohon suureen rakkauden voimaan, mitä olet jo aina etsinyt, ja koska teillä on yhteinen sielu liekin kanssa, on sinulle se ajatus, että hän sinut jättää. Ajatus, ettet enää koskaan voi olla hänen kanssaan ja kokea tätä rakkautta. Ajatus, että menetät yhteyden tähän rakkauteen. Tämä ajatus tekee 100 kertaa kipeämpää. Pelkäät menettää oman itsesi, jonka olet mielestäsi löytänyt. Siksi tuo uskomattoman suuri kipu, jota usein sielun pimeäksi yöksi sanotaan. Erona tässä menetyksen pelon kivussa ja sielun pimeässä yössä on se, että jos olet tämän vaiheen jälkeen tosiaankin käynyt läpi kaikki nuo pelot ja tunteet, jos olet tämän jälkeen päästänyt kaikesta irti, todellakin kaikesta irti, egostasi ja kaikista vanhoista uskomuksistasi, jos olet käynyt tämän täysin läpi, olet puhdistautunut siitä kaikesta, niin sen jälkeenhän elämäsi on ymmärrettävästi täysin erilainen. Ja silloin olisit todellakin siirtynyt aivan uudelle tasolle henkisesti. Sen jälkeen et antaisi egosi enää sinua ohjata, sillä olet ykseydessä kaiken kanssa. Sen jälkeen olet kuin uudelleen syntynyt. Ja siinä tilanteessa olet tosiaankin kaksoisliekkimatkan aivan loppuvaiheilla, juuri ennen kuin tulet liekkisi kanssa yhteen. Jos tämä kaikki, mitä kuvailin, tapahtui sinulle, niin silloin se oli sielun pimeä yö. Ja jos ei, niin se ei sitä vielä ollut. Sillä useimmiten tämä alkumatkan kipeä hylkäämisen pelko ja sen tunteminen ei vielä johda suureen henkiseen kehitysharppaukseen. Tämän kokemuksen jälkeen liekittären matka ei ole vielä tullut määränpäähän, vaan se on vasta alkamassa. Hän ei vielä silloin ole ykseydessä, vaan yhä ekon vallanalaisessa ohjauksessa. Hän ei ole vielä päästänyt egosta irti. Toivon, että sä ymmärrät tämän eron ja sen, ettei sillä ole mitään merkitystä, oletko sen käynyt ja kokenut vai et. Et ole sen parempi tai kehnompi, oletko sen käynyt läpi. Toivon siis, ettet anna nyt egoon kiukulle liikaa valtaa, jos olit mielestäsi sielun pimeän yön jo käynyt, ja minä sanon, ettet sitä ehkä ollutkaan. Ja jos sä oot sen käynyt ja siirtynyt henkisesti luottamukseen, Jumalan valoon ja rakkauteen sekä ykseyteen, sä ymmärrät sen nyt tällä kuvauksella. Se on uskomaton tunne. Sen jälkeen sua ei enää triggeröidä, vaan sä oot tasapainoinen ja onnellinen. Sä oot valaistunut, sä oot täynnä rakkautta. Sä et epäile enää liekkiäsi ja teidän rakkautta yhtään, sillä sä pursuat rakkautta ja luottamusta ja tiedät, että te kuulutte yhteen. Ja tiedät, että te tulette myös pian fyysisesti yhteen. Mä näen siten, että se liekkimatkan alussa tapahtunut suruvaihe on kuin alkuharjoitus siihen, mitä on myöhemmin tulossa. Olet silloin jo tehnyt ehkä ensimmäisiä suuria askeleita kehityksessäsi. Tai olet ehkä vain itkenyt tuskaasi. Olet ehkä vuodattanut paljon parantavia kyyneleitä. Tai ehkä olet pystynyt osan hylkäämisen pelon haavasta parantamaan. Mutta ehkä olet myös vain työntänyt tunteesi kellariin, jotta voisit liekkisi unohtaa. Tämä kaikki on yksilöllistä. En myöskään tällä videolla halua sinua mitenkään pelotella tästä sielun pimeästä yöstä, sillä tämä on todellakin niin kovin yksilöllistä. Osa meistä kehittyy hitaasti askel askeleelta vuosien varrella, silloin tämä henkinen kehityskin saattaa tapahtua pehmeämmin. Kaikki eivät matkalla koe yhtä rajuja muutoksia. Tämän kehitysvaiheen, siis sielun pimeän yön rajuus, riippuu aivan siitä, kuinka tiukasti pidät tiedostamattasi sillä hetkellä vielä egostasi kiinni, kuinka tiukkaan uskomuksesi ovat sinun kiinnittyneet ja
kuinka tiukasti pidät kiinni siitä, että haluat itse edes hieman kontrolloida elämääsi. Ja kuinka kaukana olet siitä, että pystyt luovuttamaan itsesi täysin, siis todellakin täysin, lopullisesti Jumalan käsiin. Ei vain pikkuisen, vaan todellakin täysin. Luotatko todellakin siihen, että sinua kannatellaan aina? On kovin helppoa sanoa, että tietenkin luotan ja tietenkin päästän lopullisesti irti. Niin itsekin ajattelin. Ajattelin, että päästän helposti irti siitä viimeisestäkin turvaverkkoajatuksesta ja hyppään silmät kiinni täynnä luottamusta elämän virtaan. No big deal. Mutta se, mitä sen jälkeen seurasi, kun kerroin Jumalalle, että olen nyt valmis, että haluan lopullisesti, aivan totaalisesti päästää irti. Ja sitten alkoikin sielun pimeä yö. Ja se kaikki oli niin paljon enemmän kuin olin koskaan kuvitellut. Ja silloin mä olin jo pitkällä henkisessä kehityksessä. Mulla oli vain silloin suuri tunne, että sellainen tunne, joka kasvoi päivä päivältä, että mun on vapauduttava vielä enemmän. Aivan kuin olisi joku pieni läpinäkyvä siima, joka olisi mua vielä pidätellyt, mutta en tiennyt mikä se on ja miten siitä voisin irtautua. Ja siten aloin keskittyä tuohon tunteeseen, syvään toiveeseen päästää irti. Kiitin Jumalaa, että hän tukee mua irtipäästössä, siitä, että hän näyttää mulle tien, kuinka päästän irti. Mutta silti seuraavat viikot, mitkä tästä alkoi, ne 2 kuukautta olivat kehollisesti sekä psyykkisesti niin raskaat, etten kyennyt tekemään töitä. Se työ, minkä silloin vielä luulin olevan kutsumukseni, ei enää sitä ollutkaan. Kyseenalaistin aivan kaiken ja päästin vihdoinkin irti. Osa meistä kokee suurta kipua, kun nämä vaiheet käydään läpi ja siirrytään lopullisesti keveyteen, ykseyteen ja luottamukseen. Osalla se tapahtuu tosiaankin helpommin. Osalla nämä vaiheet saattavat mennä muutamassa viikossa ohi ja osa tarvitsee siihen muutaman kuukauden. Kipu, mitä tunnemme irtipäästössä, on usein kehossa tuntuvaa kipua. Sielu aivan kuin ilmaisee itsensä kehon kautta. Tästä kaikesta sekä kehon eri oireista mä kerron enemmän valmennusvideolla, missä siihen syvennytään. Me kuvitellaan usein, että me oltaisiin jo niin pitkällä, mutta kun se hetki tulee, kun oikeasti ajaudut sielun pimeän yön tuomaan kriisiin, niin vasta silloin näet, kuinka tätä viimeistä suurta askelta oletkin vastustanut ja pelännyt, kuten minä itsekin. En voinut ensin uskoa, että se sisäinen kamppailu, mitä tein, olisi mitenkään voinut liittyä edes liekkimatkaani. Ekoni oli sittenkin uskomattoman taitava ja keksi alkuun aina mahtavia syitä kehoni oireisiin ja niin edelleen. Ja siksi tämä vaihe myös kesti kauemmin kuin jos olisin ymmärtänyt jo silloin totuuden siitä, mistä oikeasti oli kyse. Usein tämä lopullinen sielun pimeä yö tapahtuu tosiaankin vasta liekkimatkan aivan loppuvaiheessa, kun jo kuvittelet olevasi valmis, ja siksi sen sekoittaa kaikkeen muuhun. Useimmat liekittäret eivät ymmärrä, että kaikilla niillä tapahtumilla ja kehon sairauksilla voisi olla mitään tekemistä liekkimatkan kanssa. Tämän vuoksi halusin tehdä nyt valmennusvideon tästä teemasta. Ja myös siksi, että videon kuunneltuasi tiedät, ettei sielun pimeän yön tarvitse kestää niin kauan, eikä sen tarvitse tehdä niin kipeää. Valmennusvideolla mä kerron tarkemmin jokaisesta sielun pimeän yön 3 eri vaiheesta, kuinka ne ilmenee, mitä tapahtuu ja miksi se tapahtuu. Ymmärrät siten paremmin, mitkä oireet ja tunteet kuuluvat mihinkin vaiheeseen, ja kerron kehon, sielun ja egon muutoksista tuona aikana. Mitä kehitystä tapahtuu missäkin vaiheessa ja mitä oireita tähän usein liittyy. En puhu koskaan egon kuolemasta, sillä egon ei tarvitse kuolla.
Sinä päästät vain sen vallasta irti. Kerron videolla myös, mikä sinua helpottaa tässä tilanteessa. Annan sinulle erilaisia vinkkejä, kuinka pääset sielun pimeän yön eri vaiheista yli pienemmällä kivulla tai jopa kivuttomasti. Ja mikä on tärkeää, kerron sinulle taustatietoa sielun pimeästä yöstä kaksoisliekkimatkalla, jotta ymmärrät syvemmin tämän vaiheen kulun ja kuinka selviät tästä matkan vaiheesta kevyemmin. Teen lisäksi 2 eri versiota videosta. Toiseen laitan bonukseksi onnenkuiskausaudion, jonka olen tehnyt sielun pimeän yön tukemiseen. Audion kuuntelu tukee sinua päästämään irti ja luottamaan siihen, että kaikki on hyvin. Siten voit valita tarpeen mukaan joko pelkän valmennusvideon tai paketin, missä on tuo audio mukana. Valmennusvideosta tulikin melkoinen tietopaketti, joka kestää lähes tunnin. Valmennusvideon mä oon tehnyt vain kaksoisliekkimatkalaisille, jotka tuntevat sen tarvitsevansa. En halunnut, että henkilöt, jotka eivät kaksoisliekkiutta ymmärrä, eivätkä halua ymmärtää, en siis toivonut, että he repisivät ajatuksiani ja antamaani tietoa ja levittäisivät ehkä kommenteillaan jopa negatiivista energiaa. Tämä valmennusvideo on oikea sulle, jos olet ymmärtänyt, että tämä matka on henkisen kehityksen matka. Olet matkalla, jossa transformoit itsesi. Et muutu miksikään uudeksi, vaan poistat ja päästät irti kaiken sen, mitä et oikeasti sisimmässäsi ole. Ja jäljelle jää vain aito oikea sinä. Sielun pimeä yö on kuin puhdistuminen. Löydät sen avulla puhtaan aidon oman itsesi. Ja valmennusvideo on sinulle myös oikea, jos olet yllättäen ajautunut matkalla kriisiin, mitä et ymmärrä. Jos sinulla on kehon oireita, ehkä kipuja, joita et ymmärrä, joihin lääkäri ehkä sanoo, ettei löydä mitään syytä. Tai ehkä olet vaipunut masennukseen, tunnet uskomatonta tyhjyyttä. Sinusta tuntuu, että olet kadottanut myös liekin, et tunne enää yhteyttä häneen, epäilet kaikkea, saatat epäillä Jumalaa, kysyt miksi hän on sinut jättänyt. Kyseenalaistat kaiken, elämän tarkoituksen, työsi ja niin edelleen. Tämä video voi olla sinulle myös mielenkiintoinen, jos olet mielestäsi mennyt tämän kaiken ohi ja haluat ymmärtää syvemmin nyt, mitä silloin tapahtui ja miksi. Tai ehkä koska olet vasta aloittamassa kaksoisliekkimatkaa ja haluat valmistautua siihen, mikä jossain vaiheessa tulee. Kuten aina, maksulliset valmennusvideot ovat ilmaisia niille, jotka ovat valmennuksessa luonani, sekä viime aikojen videokanavan tukijoilleni. Valmennusvideon löydät kotisivuiltani www.kaksoisliekki-rakkaus.fi. Linkin löydät myös videon alla olevasta infoboksista. Kiitos paljon, että kuuntelit loppuun saakka. Toivon, että jo tämä video antoi sinulle tukea matkallasi. Ja uskon syvästi myös, että tekemäni valmennusvideo on useille matkalaisille henkisesti erittäin suuri tuki. Näytäthän, jos pidit tästä teemasta ja tilaamalla mun kanavan sä et missaa yhtään videota ja samalla sä tuet myös muita löytämään tämän kanavan. Otathan yhteyttä, jos haluat tutustua valmennukseeni. Yhteystiedot löydät kotisivuillani sekä videon alla olevasta infoboksista. Kiitos sinulle paljon. Palataan pian. Hei hei!